No niin. Jaana Kavonius, syyttömän syntymäpäivä 10.9.2024. Siis syyttömän syntymäpäivä. Tämä on ihan kuin joku kansallissankari tämä Jaana Kavonius. Hän ei ole koskaan mitään pahaa tehnyt. Hän on siis täysin vilpitön, aina oikeassa. Hänellä on oikeutus kaikkeen. Ihan ilmeisesti tämän vuosien saatossa, mitä on seurannut näitä juttuja, niin tällaisen käsityksen hän niin kuin haluaa antaa itsestään. Ja sitten on vielä oikeusturvakeskus, johon kaikkien pitää liittyä ja maksaa sinne se jäsenmaksu, niin sitten kyllä korruptio paljastuu. Hän paljastaa kaiken. Prinsessa Leijana tuolla. Vai mikä se, joku prinsessa Leija, tai en minä oikein tunne sitä, mutta kuitenkin Valomiekan kanssa siellä laulelee evakon lauluja ja kyllä tulee tippalinssiin meille. Ja Jaana Kavonius, kun hänelle joskus jotain kävi, niin kyllä hänellä on silloin oikeus sitten tehdä rikoksia. Siis ihan samanlainen rikollinen hänkin sitten niin kuin on, kun hän syyttää näitä muita. Siis ihan vaan, kyllä muakin voidaan tästä nyt sit syyttää, että jos minä olen syyttänyt rikolliseksi Jaanaa, niin kyllä mä voin tästä lähteä käräjille, koska mulla on tähän perusteltu mielipide, minkä te kyllä kuulette tässä näin. Vaan siis sen perusteella, kun mä oon kuitenkin vuosia, tai ihan sieltä alusta asti seurannut, että Jaana Kavoniustakin, niin mullakin oli sellainen pieni toivon kipinä silloin, kun ne kaikki alkoi tulee sieltä ne erilaiset videot ja haastattelut, että ehkä toisin olisiko toisin joku järki. Kuitenkin hänen se miehensä on sitten pystynyt ajamaan vaikka sen Teko-Jeesus tai Ruohosten se Teko-Jeesus-jutun niin kuin läpi, tai että se testamentti, mitä töitiin, niin se on tosi hieno juttu. Mutta sekin on vähän tuolle Jaanalle nyt tollainen keppihevonen, että nyt on tällaistakin saatu aikaa ja tämmöistäkin saatu aikaa. Että vau. Mutta kuitenkin niin syyttömän syntymäpäivä, että sitten niinku ihan oikeasti niinku näe. Tai niinku mikä siinä on, että tällaisia ihmisiä niinku pitää loppuun asti niinku palvoa ja heille, että hei, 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 ja taputtaa käsiä. Ja sitten ei niinku yhtään siis kaksinaismoralismi, etenkin tuolta Jaanalta kaikilta seuraajilta, kaikki ketkä tai hyväksyjiltä. Kyllä tuollaiset ihmiset, niin kuin Jaana Kavonius tarvii, tai Aki Nummeli, niin tarvii just sen semmoisen tietyn sinisilmäisen käsiään yhteen taputtavan porukan, mikä mahdollistaa ton kaiken, ne saa sen energian siitä. Koska tuommoinen huomio ja kontrolli on ton kaltaisten ihmisten se happi, millä ne elää. Ja siis Jaanallakin vaan ne samat jutut, ihan samat jutut niistä omista tarinoista. Vähän niin kuin se Tiina Keskimäkikin, hän on niin kuin hänen kanssaan nyt sitten ollut hyvin läheisessä yhteistyössä, niin kuitenkin joku, mä muistan, kun jossain chatissa joskus kysyi joku, että mistä ette ikinä puhu mistään muusta kuin teidän omista jutuistanne, niin sitten hän sieltä tuli, että no ei, kun mä en ainakaan, Jaana sanoi, että mä en ainakaan voi käsi sydämellä vannoa, että mä tietäisin niin kuin mistään muusta jutusta yhtään mitään, että mun pitäisi, en mä sitten niistä tiedä mitään, että niin, no vaikka sitten oikea syy on se, että kun ei siihen päähän nyt mahu mitään muuta kuin se oma itse ja se oma mielipaha, niin siitä se johtuu. Ei mistään muusta. Ei vaan kiinnosta kenenkään muun jutut, ja sitten kun on vaan se oma agenda, mitä tässä he ajavat, niin, ja mikä se ikinä lienee, en tiedä, joku siis aivan päätön hullu juttu. Että siksi ei niinku mistään muista jutuista ikinä puhu. Että ihan hyvä kysymys, on näitä järjen ääniä kyllä aina, meitä on monta. Se ei muuta kuin äänet kuuluviin vaan. Mutta se, että miten hän niinku sit on syytön. Täällä on vaikka tämmöinen, millä sanoilla toista saa haukkua ilman kunnianloukkaustuomiota. Siis se on ensinnäkin siis suurin on mun mielestä se, että en ole edes katsonut, siis Jaanallahan on niitä syytteitä siellä lukuisia. Ihan varmasti onkin siis sen, kaikki ketkä on niitä katsonut, niitä videoita, tietää kuinka paljon se haukkuu, mustamaalaa niitä
ketkä varmaan on tehnyt hänelle väärin, mutta on niin monta asiaa, tai siis tapaa esittää asiat, niin miksi hän sitten ihan tahallaan esittää ne noin? Että ei niinku rikolliseksi ei voisi niinku julkisesti sanoa ketään, kellä ei ole syyksi luettua tuomiota siitä rikoksesta. Niinku kunnianloukkaustuomioita on tullut muun muassa seuraavista. No, väite liiallisesta alkoholin käytöstä ja rattijuoppoudesta. En enää niin tarkkaan nyt onneksi muista niitä kaikkia Jaanan videoiden sisältöä, mutta ihan samahan se oikeastaan, minkä videon niistä katsoo, kun se on se ihan sama juttu niissä. Nimittelyt kuten homohuorahullu, pedofiili, narkkari, narsisti, idiootti, etniseen taustaan viittaavat nimitykset kuten Laku-Pekka. Väite rikoksesta. Yleisiä erityisesti väitteet seksuaali-, huumausaine-, omaisuus- ja talousrikoksista. Ja sitten mitä täällä nyt on. Niin. Kunnianloukkaustuomio edellyttää tekijältä tahallisuutta. Jos tämä on niinku se kohta, miten mä nyt niinku ymmärrän, että mitä se Jaana sitten nyt on jossain piilossa ja hakee turvapaikkaa, kun eikö hän nyt sitten puhunutkaan totta. Jos syytetyllä on ollut perusteltu syy omaan mielipiteenseensä, kuten nyt tässä minulla, voisin sanoa, että Jaana on tollainen narsisti, ihan selvästi. Kuten toisen pitämiseen murhaajana tai huijarina, hän voi välttyä tuomiolta. Tuomittavuuteen voi vaikuttaa muun muassa loukatun oma toiminta, jos hän on käyttänyt itsestään samansuuntaisia termejä kuin syytetty, ei kunnianloukkaustuomiolle välttämättä perusteita. Ja niin kuin siitä voisi jokainen käydä vaikka lukemassa täältä, tai muualtakin etsii tietoa, että mistä tuossa on kyse. Mutta kuitenkin, että jos Jaanalla, kun se on nyt niin paukuttanut meille, että hänellä on todisteet, ja hänellä A.A. Barman teki sitä, A.A. Saksa teki tätä, ja mikä Laamanni on taas, se on semmoinen, ja se on semmoinen, ja se on semmoinen. Ja sitten kaikki niin kuin fanittaa tätä, ja sitten Jaana saa kyllä Jaana saa rikkoa lakia. Siis, ei silloin, siis hänellä on, niin kuin narsisteilla on, ne on aina oikeassa. Heillä on oikeutus kaikkeen, mitä he tekevät siis niin kuin omasta mielestään. Ei he niin kuin näe, että tuossa on mitään väärää. Ja sitten kun ne on sellaisia, ei ne ota mitään vastuuta mistään, niin nythän sillä Jaanalla olisi ollut koko ajan, jos se nyt on ihan, miksei se mene sinne oikeuteen sit puolustamaan näitä perusteltuja mielipiteensä, läväyttää ne kaikki todisteet sinne ja sanoo, että tässä tämä virkamafia kuule on. Mutta ei. Ei Jaanan sinne tarvi mennä, kun sieltä tulee loppuelämä linna. Ei Jaanan tarvitse tehdä, kun Jaana on syytön. Siis tästähän tässä on kyse ihan selvästi. Siis mikä ihmeen juttu tää on? Onko Jaana sitten maksanut näille kaikille, kun tää vieläkin noin pyörii tuolla? Ainakaan itse ymmärrä, kuka niin näkee hänet syyttömänä. Eihän hän niin saanut siis omista jutuistaan jotain selittää vaan. Ja siinä on se, miten se pelastaa Suomen ja paljastaa korruption. Ja sitten se kaikki nälkälakkoilu sun muu, niin sitten pyörtyy siellä kirjastossa sun muuta, niin onhan sekin just sama, mitä narsistit haluaa. Että se on se huomio, ne voi feikata. No se ei se nyt välttämättä ollut feikkaamista, mutta kuitenkin siinähän on suuri motivaatio oikein herkkupala saada taas se huomio itseensä, kun on nälkälakossa ja menee kirjastoon ja Oodissa sitten pyörtyy. Ai, tää meidän Jaana, miten sille nyt kävi sitten. Mutta niin tämmöinenkin asia, niin en sitten tiedä, että monet on mieltänyt, että hän olisi vähän niin kuin mielisairaskin. Ja vähän jotain sellaisia piirteitä kyllä paljon niin kuin vaikuttaa, että en tiedä onko sitten ihan niin kuin syyn takeinen edes tohon, mitä hän niin kuin tekee. Että sen verran on mieliromuna ja kyllä sen verran niin kuin kehokin näyttää olevan hyvin niin kuin laiha ja että onko niin kuin kaikki sitten kunnossa, ei varmaan ole. Mutta ei sekään ole mikään oikeutus sillä, että hän on nyt sitten syytön, hän voi rikkoa lakia. Mutta sitten totta kai narsistit näin ajattelee, että en tajua, että miten
miten se poppo sitten voi, kuka fanittaa, niin sitten ajatella myös samalla tavalla. Että itse ainakin putosin kelkasta siinä niin kuin hyvin nopeasti loppujen lopuksi. No en mä aika itse voi ummistaa silmiäni tällaisilta asioita, niin vähän ihmetyttää tällaiset syyttömän syntymäpäivä. Ei muuta kuin pressaksi. Niin että en sitten tiedä, onko se nyt sitten kiva olla siellä jossain piilossakaan, missä on. Tuskin saa turvapaikkaa mistään. Kyllä kaikki niinku huomaa, että ei ole ehkä kaikki inkkarit kanootissa. Ja voin lähteä tästä käräjille, miten minä nyt näin sanoin. Kyllä ei se voi vaikka maksaa sakot sitten tästä. Oikein kehystän sitten sen tuomion tuohon noin, että tämän verta makso, kun sain sanoa tämän. Että jos tämä nyt ei ole enää sananvapauden rajoissa tämä mun puhe. Mutta ihan sama, en mä ainakaan niinku, kyllä mä oon valmis seisomaan mun sanojeni takana, toisin kuin sitten tämä syytön, aina oikeassa, kaikkeen aina oikeutus, kaikki muut on väärässä ja pahoja, eikä niinku mahu mitään muuta kuin minä. Ja sitten löytyy nämä, ketkä sitten, totuuden etsijät sun muut, ketkä sitten niinku mahdollistaa oikein tämän kaiken ja lisää vettä myllyyn. Se siitä. Kiitos.